moottorinyrkkeliiton pomo, niin haluaa olympiakomitean puheenjohtajaksi. Ja hän haluaa niin kuin mullistaa ja sitten tuoda myös sen ammattinyrkkeilypuolen siihen Aiba-liiton toimintaan. Joo, näin on julkisuudessa kerrottu. Ja en tiedä. Toivotaan, ettei ne osa... Se osui sinne maksan kärkeen kylkeen. Noin. Oi. Nyt laita poikki sen. Ei. Nyt ei saisi jatkaa enää yhtään sekuntia tätä ottelua. Come on. Okei, nyt teki kivellä oikein ratkaisu. Se on oikein ratkaisu. Kyllä, viimeistään tässä vaiheessa. Poikki. Mutta niin kuin Riipa tuossa monen kertaan sanoi, niin ei sitä oikein voi laittaa, kun ei ollut mitään luovuttamisen merkkejä eikä ollut lattiassa käyntejä. Mutta koko ajan tasaisen tappavaa tahtia tuli iskuja vastaan aika pelottavasti. Ja sitten tämä viimeinen tilanne tuossa noin, niin se oli ihan tavallaan ajan kysymys, että koska noin käy. Tuliko sulla, Amini, koskaan uran aikana semmoinen fiilis, että ei halua enää lyödä sitä vastustajaa, että kävi jo niinku tavallaan sääliksi? Kyllä mulla monta kertaa tuli, mä näytin tuomarille vähän silleen vinkkaisin silmään, että katon nyt vähän, pelastan nyt kaveri siitä. Mutta yleensä kun mä tyrmäsin usein niinku yhdellä iskulla, että mä en niin paljon lämmitellyt, että se tuli kuin salamakirkkaat taivaalta, niin siinä ei paljon pystynyt silleen ennakoimaan. Mutta tommonen pidempi viimeistely, se on vähän enemmän kiduttavampaa, että se on parempi kerralla sammuttaa valot. Juuri näin, niin kuin Amin toteaa, että mieluummin kunnolla pyörsi ennen kuin vähitellyt. 2 minuuttia 16 sekuntia erässä numero 6 tyrmäyksellä. Ladies and gentlemen, we have time of 1 minute and 16 seconds into round number 6 when our referee in charge calls a hold to the contest. The winner by KO! Iceman, Jussi Koivula! Jussi palasi vakuuttavasti voittojen tielle edellisen tappion jälkeen. Joo, näinhän se on urheilussa, se on aina se, että välillä kärsitään tappio ja välillä voiton riemua, niin se tekee siitä hienon, mutta kyllä nyrkeilyn välillä tappiot on aika rajuja. Niin, ja on se niin kuin eri hävitä vaikka nyt vaikka pesismatsi. Mutta sitten kun sä saat tälleen 8 erää turpiin, niin kyllä tämä aika kivuliasta nyrkkeilyssä ajoittaa se häviäminen on. Kyllä. Mutta ainahan tappio harmittaa. Fyysisesti, mutta ennen kaikkea henkisesti. Onnellinen Jussi Koivula menee haastatteluun pisteeseen. Ja Mirvi kysäsee miehen tuoreet fiilikset. On varmaan vähän eri fiilis kuin viime kerran. Täällä on onnellinen Jussi Koivula. Fiilikset on vähän erilaiset kuin viime ottelun jälkeen. No joo, nyt on sillai... En mä nyt niin kuin hirveässä onnellisissa fiiliksissä, mutta semmoinen niin kuin tosi helpottunut, että lähti iso kivi sydämeltä, että kun pääsi taas niin kuin hyvän matsin makuun.